Juu, eli oikein hyvää aamupäivää vaan kaikille. Mun nimeni on Oskari Parviainen ja mä oon täällä edustamasta Digisti-hanketta. Olen tosiaankin yhteisöpedagogi, erikoistunut pelikasvatukseen ja erityisesti roolipelien käyttämiseen tämmöisenä niin kuin etäkasvatusmetodina. Mutta lähdetään nyt, kun mä oon maininnut tämän Digisti-hankkeen, niin lähdetään vaikka ihan liikkeelle siitä, että mikä tämä Digisti-hanke siis on, koska tämä ei välttämättä ole kaikille tuttu. Eli Digisti-hanke alkoi tuossa syyskuussa 2021, ja tämän hankkeen rahoittaja on Euroopan sosiaalirahasto. Ja sitten tämä on nuorisotyöhanke, jossa on tavoitteena parantaa toisella asteella opiskelevien hyvinvointia ja sitten taistella tätä COVID-19-pandemian aiheuttamia niin kuin jälkiongelmia vastaan, muun muassa opiskelumotivaation puutetta ja sitten työllistymiseen liittyviä ongelmia. Ja samalla me myös pyritään parantaa näiden nuoren parissa työskentelevien henkilöstön digitaitoja ja tavoittamaan tällaisia niin kuin syrjäytymisvaarassa erityisesti olevia nuoria. Ja hanketta toteuttaa tällä hetkellä HUMAK, Haaga-Helia, Laurea, Helsingin Diakonissa-laitoksen säätiö ja Venhe Oy. Ja kaikilla näillä eri toteuttajilla on oma sellainen niin kuin vastuualue, työpaketti täällä, mitä ne sitten lähtee tekemään. Ja pääasiassa, kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin meidän kohderyhmänä on ollut niin kuin henkilökunta ja opiskelijat pääkaupunkiseudun toisen asteen oppilaitoksissa, niin kuin Kareeriassa, Hyriassa, Omniassa, Live-säätiössä, Stadin AO:lla, Varjassa ja Keurassa. Mutta meillä on myös sitten tiettyjä niin kuin toimintapaketteja, jotka vähän suuntautuu kanssa sinne näiden oppilaitosten ulkopuolelle, jotka on sellaista niin kuin yleistä ja avoimempaa toimintaa kaikille tällä toisella asteella niin kuin opiskeleville. Ja tämä mun edustama etäroolipelitoiminta on yksi tämmöinen vähän itsenäisempi paketti, joka toimii niin kuin vähän kaikkien näiden oppilaitosten välillä ja ulkopuolella. Mutta no, ihan aluksi mä voisin lyhyesti alustaa sitä, että mikä niin kuin tämä roolipelijuttu on ja mitä nämä pöytäroolipelit on. Eli niille, joille tämä ei ole siis tuttu, niin pöytäroolipelit on tämmöinen harrastusmuoto, joka yhdistelee improvisaatioteatteria, tarinankerrontaa ja lautapelien elementtejä. Ja tämä pelitoiminta tapahtuu sillä tavalla, että meillä on pelissä ryhmä, joka yleensä koostuu pelinjohtajasta ja yhdestä tai useammasta pelaajasta, jotka niin kuin lähtee yhdessä kertoa tarinaa. Ja jokaisella pelaajalla on tämmöinen oma hahmo, joka on tämän tarinan päähenkilö. Ja ne niin kuin tavallaan toimii sen tarinan keskiössä siinä. Ja sitten tätä niin kuin muuta pelimaailmaa ohjailee pelinjohtaja, joka sitten niin kuin pitää huolen, että se tarina kulkee eteenpäin, suunnittelee sen niin kuin tarinan maailman, kaikki muut tällaiset niin kuin ei-pelaajien kontrolloimat hahmot, eli NPC:t, niin kuin peliterminä sitä kutsutaan. Ja sitten pitää myös huolen, että tukee sitä tarinan kerrontaa ja tarinan etenemistä. Ja se, miten roolipelit sitten lainaa tuot lautapeliä ja ylipäätänsä pelien puolelta, niin meillä on sääntömekaniikkoja, joilla me pyritään yleensä niin kuin ratkaisemaan erinäisiä haasteita ja tilanteita. Ja näitä on monenlaisia, roolipelejä on monenlaisia, mutta yleisimpiä tapoja, miten näitä ajetaan vähän niin kuin, niin on se, että meillä on noppia, joita me heitetään, ja sitten me niihin nopan heittoihin lisätään erilaisia numeroarvoja ja verrataan niitä toisiin numeroarvoihin, jotka sitten niin kuin määrittää sitä, että miten me onnistuuko hahmot jossain asiassa vai ei. Ja yksi tärkeä asia, mikä tulee niin kuin vaikka roolipelien nimessä on tämä sana peli, niin roolipeleissä ei ole niin kuin minkäänlaista kilpailuasetelmaa millään tasolla. Meitä ei kiinnosta se, että kuka voittaa, kuka hävii, vaan se, että tarina menee eteenpäin, että tarina on mielenkiintoinen ja mitä siellä tarinassa tapahtuu. Että nämä pelimekaniikat itsessään on aika pitkälti ainoastaan vaan sitä varten, että me voidaan luoda vähän semmoista arvaamattomuutta ja jännitystä mukaan siihen niin kuin tarinan kerrontaan. Mutta sitten, no lähdetään Digistin roolipelitoimintaan sitten vähän tarkemmin. Eli tosiaankin tämä Digistin niin kuin roolipelitoiminta oli tosiaankin etäroolipelitoiminta. Eli me pelattiin näitä niin kuin pöytäroolipelejä, joita yleensä niin kuin ollaan klassisella tavalla traditionaalisesti pelattu niin kuin pöydän ääressä samassa huoneessa. Niin me vietiin nämä internettiin, koska viime aikoina niin kuin meillä on paljon niin kuin Discordin kaltaisia kodekkisovelluksia, kommunikaatiosovelluksia ja sitten on noussut tämmöisiä VTT, eli Virtual Tabletop-sovelluksia, joista me käytettiin tätä Roll20-pelialustaa. Eli nämä VTT-sovellukset on sovelluksia, jotka niin kuin periaatteessa luo semmoisen niin kuin pelilaudan internettiin, johon niin kuin ihmiset voi liittyä omien laitteidensa kautta, ja siellä voi liikutella pelinappuloita ja heittää noppaa ja kaikkea muuta. Ne on vähän niin kuin tämmöinen alusta roolipeleille, hyvä alusta roolipeleille kaiken kaikkiaan
silleen toteuttaa sitä toimintaa etänä ja mahdollistaa sen etätoiminnan. Ja meidän ensisijainen tavoite näillä tällä roolipelitoiminnalla oli se, että me haluttiin niin kuin rakentaa yhteisöllisyyttä ja kaverisuhteita ja auttaa nuoria kehittämään heidän sosiaalisia taitojaan. Ja sitten toisena tavoitteena sitten alatavoitteena oli myös tämä, että me haluttiin tarjota niin kuin nuorille mahdollisuus tutustua roolipeliharrastukseen tämmöisessä avoimessa, rennossa ja turvallisessa ilmapiirissä. Ja tätä toimintaa järjestetään edelleen. Tämä on edelleen niin kuin toiminnassa, eli tätä on järjestetty 1.2. asti tänä vuonna, ja tällä hetkellä se itse roolipelitoiminta niin kestää tuonne 30.6. asti, 2023 asti. Ja tämä on toteutettu sillä periaatteella, että meillä on ollut niin kuin jokainen ryhmä kokoontuu yhtenä iltana kerran viikossa, ja se yhden illan pelisessio kestää noin 3-4 tuntia, vähän riippuen siitä, että miten se on 3 tuntia, ne on aika pitkälti tähän asti mennyt, mutta joskus ollaan venytetty sinne 4 tuntiin asti. Ja ryhmiä on tähän asti toteutunut 2, että meillä on ollut tuossa 1.2. alkanut ryhmä, joka on nyt jo loppunut, loppu tuossa 3.1.5. Ja sitten on toinen ryhmä, joka aloitti 1.4. ja on nyt jatkaa tuonne 30.6. asti. Ja kummassakin ryhmässä on 5 osallistujaa, eli meillä on tavoitettu niin kuin yhteensä 10 osallistujaa tämän toiminnan kautta, mikä on äärimmäisen hyvä, koska niin kuin meidän yhden ryhmän kapasiteetti on 6 ihmistä. Niin me ollaan menty sinne niin kuin, ei ihan täyteen kapasiteettiin, mutta ollaan kumminkin siellä tosi hyvissä niin kuin lukemissa kaiken kaikkiaan. Ja tuossa vielä näkyy tällä dialla tämä roolipelikerhon esite, jolla ollaan mainostettu tätä toimintaa niin kuin erilaisissa verkostoissa ja muualla. Tämä on tämän niin kuin, ton toisen ryhmän mainos, koska siellä näkyy tuo 31.3. ilmoittautumisdeadline. Mutta jes. No sitten, minkä takia me sitten lähdettiin toteuttaa tällaista toimintaa, niin tämä roolipelitoiminta valikoitu osaksi Digisti-hankkeen valikoimaa, koska me arvioitiin, että se tavoittaa yhden tämmöisen niin kuin hyvin tärkeän toiminnan ulkopuolelle jääneistä kohderyhmistä. Ja tämän roolipelitoiminnan erityisenä kohderyhmänä oli tämmöiset niin kuin yksinäisyydestä ja sosiaalisista haasteista kärsivät nuoret, jotka ei normaalisti hakeudu tämmöisen niin kuin livenä järjestettävän toiminnan pariin. Et niin kuin nämä on niitä ihmisiä, joilla on niin kuin tosi vakavia sosiaalista ahdistusta, agorafobiaa, kaikkea muuta tällaista, ja jotka on sitten niin kuin heitä ahdistaa, masentaa niinkin paljon, että heillä on vaikea löytää niin kuin motivaatio aamulla esimerkiksi nostaa sängystä ja tehdä niin kuin juttuja, niin kuin arkitoimia, askareita, muita vastaavia. Ja tähän justiinsa niin kuin me haluttiin lähteä siihen, että me otettiin tämä roolipelitoiminta osaksi sen takia, että se kohtaa näiden nuorten niin kuin intressit ja tarpeet pedagogiselta kannalta, ja niin kuin, niillä on tosi vahva yhteisöllisyyttä rakentava vaikutus. Tämä etäpelaaminen erityisesti vähensi sitä niin kuin osallistujakynnystä, mikä mahdollisti myös sen, että myös hyvin arat ja niin kuin vakavista sosiaalisista niin kuin haasteista ja ahdistuksista kärsivät nuoret pystyivät osallistumaan. Et me ollaan toteutettu tätä tosi paljon niin kuin nuorten omien niin kuin lähtökohtien mukaan, että vaikka me niin kuin meillä on niin kuin ollut voice-chatit käytössä ja muuta, niin voice-chattia ei ole pakko käyttää, kameraa ei ole pakko käyttää, tekstichatti on ollut ihan hyvä nuorille. Ja niin kuin nuorten annetaan osallistua toimintaan siinä kapasiteetissa, missä he itse kokee pystyvänsä. Ja siellä on ollut tällä hetkellä äärimmäisen hyvää niin kuin kehitystä tapahtunut tällä. Se, minkä takia tämä niin kuin kohtaa hyvin paljon näiden nuorten intressit vuorostaan, on taas se, että niin kuin näillä tämmöisillä nuorilla on hyvin vahva niin kuin tausta sinne, että he tykkää pelaa videopelejä, heillä on kiinnostusta esimerkiksi anime- ja manga-kulttuuriin kohtaan, ja ylipäänsä semmoinen niin kuin eskapismin hakeminen, niin tämä niin kuin roolipelitoiminta tarjoaa heille tämmöisen luovan keinon osallistua tämmöiseen eskapistiseen toimintaan, joka samalla sitten niin kuin vaatii sellaisia taitoja, joissa heillä on just niitä haasteita, mikä auttaa heitä niin kuin kehittämään näitä taitoja eteenpäin. Et sosiaaliset taidot on niin kuin hyvin keskeinen osa sitä, mitä roolipeleillä pystytään tehokkaasti kehittämään. Ja sitten kun me asetettiin näitä tavoitteita, tosiaankin erilaisia, niin on ollut hyvin ylpeänä sanoa, että me ollaan asetettu hyvin paljon näitä tavoitteita. Asetettu tavoitteita ja ne on myös saavutettu. Että me ollaan luotu osallistujien välillä tällaisia kestäviä kaverisuhteita, jotka on ulottunut myös sen niin kuin ohjatun toiminnan ulkopuolelle. Ja
nuoret on tavanneet näiden kaverisuhteiden niin kuin pohjalta toisiaan niin kuin myös verkon ulkopuolella erinäisissä tapahtumissa ja live-miiteissä. Eli ne on ihan täysin vallannut sen niin kuin Discord-serverin, mikä me luotiin tälle roolipelitoiminnalle. Ja niin kuin ne on siis jutellut siellä tosi aktiivisesti toistensa kanssa, keskustellut niin kuin peliin liittymättömimmistäkin asioista, esim. Videopeleistä, animesta, kirjoista, kaikesta muusta tällaisesta toiminnasta. Ja ne on tosi aktiivisesti myös alkanut hengaa toistensa kanssa sen niin kuin itse Discord-serverin ja pelitoiminnan ulkopuolella. Että esimerkkinä me ollaan järjestetty pari live-miittiä heidän toiveestaan. Ollaan järjestetty pari live-miittiä tuolla niin kuin Helsingissä, jossa ollaan kierrelty, käyty syömässä kaikkea muuta tällaista vastaavaa, että he on saanut niin kuin hengaa toistensa kanssa siellä ja niin kuin tavata toisensa niin kuin face to face. Ja sitten kanssa mä oon itse käynyt tuolla niin kuin Kibekon Chibissä ja Hypekon tapahtumissa, jotka oli tässä niin kuin lähiaikoina, niin siellä mä oon kans bongaillut näitä meidän kerholaisia yhdessä cosplayaamassa ja niin kuin pelaamassa roolipelejä pöydissä ja muuta kaikkea. Että ne on niin kuin vienyt tavallaan sen niin kuin toiminnan hyvin pitkälti myös sinne niin kuin digitaalisen maailman ulkopuolelle ja pelitoiminnan ulkopuolelle, mikä on äärimmäisen hieno juttu, ottaen huomioon siitä, että iso osa näistä niin kuin nuorista, jotka on osallistunut tähän, niin on ollut sellaisia nuoria, joilla on esimerkiksi ollut vaikeuksia niin kuin toimia oikein elämäntilanteissa ja muissa, ja joille tämmöinen niin kuin live-miittaaminen olisi luultavasti ollut ennen tätä toimintaa, niin hyvinkin haastava tilanne sosiaalisesti. Ja me ollaan tämä on myös yksi osoitus siitä, että me ollaan havaittu niin kuin toimintaan osallistuvien nuorten sosiaalisissa taidoissa hyvin merkittävää kehitystä. Että niin kuin, meillä on ollut nuoria, jotka on tullut mukaan tähän toimintaan ja jotka ei ole niin kuin edes laittanut mikrofonia päälle kertaakaan. Ja nyt he tapaa toisia ihmisiä niin kuin livenä. Niin kuin heidän mikrofonit on avautunut pikkuhiljaa tämän toiminnan aikana. He on alkanut puhua, heistä on tullut aktiivisempi, he on saanut itsevarmuutta toimintaansa ja niin kuin tämä, että he tapaa muita livenä, niin me ollaan niin kuin päästy hyvin pitkälle. Tunnetaitojen kehityksessä on havaittu samaa. Meillä on ollut useita kertoja, jos esimerkiksi niin kuin pelissä joku hahmo on kuollut tai on tapahtunut jotain, niin pelaajat on alkanut näyttää niin kuin tunteitaan hyvinkin avoimesti. Et mulla on ollut pelisessioita, joissa mulla on ollut nämä kaikki osallistujat samassa puhelussa, ja he on kirjaimellisesti kaikki itkenyt ja lohduttanut toisiaan, kun yhden pelaajan hahmo sattui kuolemaan yhdessä tilanteessa. Että tässäkin niinku tilanteessa se, että he on tavallaan avautunut jo siinäkin vaiheessa, että he pystyy ja uskaltaa näyttää tunteitaan muille ja pystyy tukemaan muita siinä niinku tunteiden käsittelyssä. Niin tämäkin on ollut aivan huikea kehitys tässä niinku roolipelitoiminnassa. Ja samoin viimeinen tämä niinku vielä juttu, että he on kiinnostunut ja innostunut tosi paljon roolipeliharrastuksesta ja roolipelitoiminnasta. Ja se on niinku levinnyt näihin osallistujiin ja he on myös osallistuneet tosi aktiivisesti tähän meidän järjestämään jatko- ja oheistoimintaan, mitä meillä on ollut tässä. Et hyvä esimerkki tämmöisestä niinku jatkotoiminnasta, mitä me ollaan tarjottu niinku roolipelitoiminnalle, on tämä Pelinjohtaja-akatemia, jonka niinku, tämä esite näkyy tällä dialla tällä hetkellä tuossa vieressä. Ja Pelinjohtaja-akatemian idea lähti yksinkertaisesti siitä, että me haluttiin tarjoa näille nuorille mahdollisuus kehittää sellaisia taitoja, joilla he pystyvät myös niin kuin itsenäisesti omalla vapaa-ajallaan järjestämään roolipelitoimintaa ja saamaan itsevarmuutta ja työkaluja sellaiseen niin kuin roolipelien vetämiseen ja pelinjohtajana toimimiseen. Koska hyvin iso osa tämmöisestä niin kuin, vapaa-ajan roolipelitoiminnasta, kun me järjestetään ylipäätänsä roolipelitoimintaa, ohjattua roolipelitoimintaa, niin hyvin iso osa tästä niin kuin vapaa-ajalle roolipelitoiminnan viemisestä kaatuu siihen, että nämä nuoret ei niin kuin löydä itselleen roolipeliryhmää tai tarkemmin sanottuna heille ei ole pelinjohtajaa, joka vetäisi heille sitä peliä ja kukaan ei oikein uskalla ottaa sitä niin kuin, tavallaan mantteliin päälle, koska heillä on vähän semmoinen niin kuin epävarmuus siitä, kun he ei oikein käsitä, mitä kaikkea siihen niin kuin pelinjohtajahommaan kuuluu ja niin kuin kukaan ei ole tavallaan opettanut heille tai kertonut heille, miten se toimii. He on vaan nähnyt, kun se ohjaaja, pelinjohtaja siellä niin kuin ohjatustoiminnassa vetää sitä, mutta tavallaan semmoinen niin kuin purkaminen ja step by step käyminen, että okei, mitä me tehdään, miten me tehdään tämä, miten me järjestetään tämä. Ja niin kuin tämä on ollut myös hyvin suosittu, äärimmäisen paljon. Tänne on ollut yhteensä 9 osallistujaa. Ja se on niin kuin, sieltä on tullut hirveä määrä positiivista palautetta, että sieltä on sanottu, hyvin monet kerholaiset on sanonut siellä, että ei vitsi, että niin kuin, tämä on avannut ihan uudella tavalla tämän pelin johtamisen, että ei tämä olekaan niin vaikeet, mitä mä luulin, ja niin kuin kaikki tämä, mitä sä oot niin kuin sanonut ja opettanut, niin on tosi niin kuin intuitiivista ja niin kuin helppo silleen ymmärtää, ja he on myös avoimesti sanonut, että he on tosi innoissaan tästä ja haluaa päästä vetämään omia
pelejä, haluaa päästä itse olemaan pelinjohtaja ja kokeilemaan sitä, mitä se on. Ja jos ei muutakaan osa on sanonut, että no ei, he ei välttämättä niin kuin nyt koe tätä pelinjohtamisjuttua heidän jutuksi, mutta he on oppinut pelaajina kanssa ihan hirveästi sitä, että miten ollaan niin kuin parempi pelaaja ja miten ollaan semmoinen kiva pelaaja ja miten saadaan aikaan niin kuin turvallinen ilmapiiri siinä pelissä, joka on hyvin tärkeä osa niin kuin tätä roolipelien sellaista niin kuin, mukavuutta ja kivuusfaktoria, että me saadaan sinne se niin kuin avoin ja turvallinen ilmapiiri, mutta toi Ruska tulee puhua siitä vähän enemmän, niin mä en nyt varasta Ruskan niin kuin lavaa tässä nyt siitä yhtään enempää. Mutta. Ja meillä on kanssa sitten tosiaankin, nyt kesällä on tämä pelinjohtaja-akatemia ollut, ja syksyllä on tulossa sitten lisää roolipelitoimintaa. Ei olla ihan vielä täysin lyöty lukkoon, että mitä sinne tulee, mutta niin kuin ollaan puhuttu jatkosta, että pelinjohtaja-akatemialle tulee toinen roundi, että sinne niin kuin se on, tämä pelinjohtaja-akatemia-toiminta on avoin ihan niin kuin kaikille nuorille aika pitkälti, että jos vaan niin kuin tuntee ihmisiä, jotka on silleen, että hei vau, mua kiinnostaisi vähän niin kuin roolipelitoiminta tai pelinjohtaminen, niin tuonne pelinjohtaja-akatemiaan voi ilmoittautua ihan, että se ilmoittautumislinkki tulee tuonne sitten Digistin nettisivulle, jotka mulla on tuossa osoite sinne tuossa kohtapuolella. Mutta tässä aika pitkälti tämä mun puheenvuoro oli. Tässä on vielä mun yhteystiedot, eli mulla on toi oskari.parviainen@humac.fi on sähköposti. Sinne saa laittaa niin kun, viestejä mulle ihan vapaasti, ja toimii myös niin kun, soittaminenkin. Mun puhelinnumero löytyy tuosta. Ja sitten vielä mut tietenkin löytää täältä pelikasvattajien Discord-serverillä ihan nimellä Oskari Parviainen. Niin sinne mulle saa aina laittaa Discord-viestiä ja kysellä asioista ja muista lisää. Ja sitten vielä tuossa on toi Digisti-hankkeen digisti.humac.fi niin osoite, niin sieltä löytyy tietoa kaikesta meidän tulevasta ja järjestettävästä toiminnasta ja ylipäätänsä lisätietoa meidän hankkeesta. Ja tässä vielä toi lähteet, koska olen akateeminen henkilö, niin lähteitä löytyy siinä. Ja jos roolipeleihin tutustuminen kiinnostaa, niin suosittelen erittäin lämpimästi tätä niin kuin Karvosen Reija ja Heinosen Jonin roolipelikansio, johdatuspöytäroolipelaamiseen, äärimmäisen hyvä dokumentti roolipelitoiminnan aloittamiselle ja niin kuin siihen niin kuin kiinni pääsemiselle. Ja se löytyy tuolta Suomen roolipeliseuran sivuilta, että nekin kannattaa käydä tsekkaamaan. Mutta tämä tässä. Kiitos oikein paljon.